Tässä on Jaakko ja Aira Ruonala ja minun nimeni on Ilkka Virta. Aloitetaan sinusta, Aira. Voisitko vähän kertoa lapsuudestasi? Mä olen syntynyt vuonna 1950 Konginkankaan pitäjässä. Tai oikeastaan mä olen Viitasaarella syntynyt, kasvanut siellä Konginkankaalla lapsuuteni viettänyt. Valtava ihana ympäristö, missä mä kasvoin maalla. Siinä maalaisympäristössä. Ja jos minä kodista, niin sanon, että minulla oli ihana koti. Kuinka monta lasta teidän perheessä? Meitä on 5. Minun isä ja äiti oli uskovaisia ihmisiä. Ja mä sanon, mä oon saanut armon kasvaa uskovassa kodissa, missä on kerrottu minulle Jeesuksesta. Ja saanut käydä pyhäkoulua ja olla näissä hengellisissä kokouksissa. No sitten, kun sinä täytit 9 vuotta, niin sun elämässä tapahtui muutos. Joo, mä sain kokea niin kuin Jumalan kutsu. Mä tiesin, että nyt Jumala kutsuu minua. Mä olin kuullut tietenkin näistä asioista ja ollut paljon niin sanotussa hengellisissä kokouksissa. Ja siellä vaikutti vahvasti vapaakirkollinen herätys sillä Konginkankaalla silloin. Ja minä sain olla siellä pikkutyttönä mukana ja kuulla ja nähdä. Ja se oli kaikki positiivista ja ihanaa. Mutta mä en henkilökohtaisesti ollut antanut elämääni Jeesukselle. Ja mulla oli sellainen kokemus, että mä tunsin, että mä oon syntinen. Ja että mä tarvitsen Jeesusta, että mä tarvitsen, että Jeesus jotain tekee, että mä kerran pääsen taivaaseen. Koska mulla oli se, että minä haluan päästä taivaaseen. Mä olin kuullut taivaasta varmasti ja enkeleistä. Ja sitten mä oon kuullut myöskin siitä toisesta paikasta. Että jos ei usko Jeesukseen, niin joutuu sitten sinne iankaikkiseen kadotukseen. Ja sinnehän minä en halunnut joutua. Ja mulle tuli sellainen kuin synnin tunto, että mä tunsin, että mä oon syntinen. Ja mitä mä voin tehdä? Mä tiesin, että mä saan synnit anteeksi. Jeesus antaa minun synnit anteeksi, koska mä olin kuullut, että Jeesus on kuollut ristillä minunkin syntieni tähden. Kyllähän mä olin varmasti sen kuullut monta kertaa. Mutta mä alkoin kaikki mun synnit painamaan ja minä aina ilta kun tuli, niin se varsinkin tuli niin kuin semmoiseksi, niin kuin tuli semmoinen niin kuin ahdistava olo, että mitä mä voin tehdä, että mä niin kuin saan kokea vapauden. Mä menin aina mun äidin luokse ja sanoin, että äiti, kuule, kun mä oon tehnyt semmoista ja semmoista pahaa, että antaako se Jeesus mulle anteeksi. Ja äiti sitten aina julisti minulle, että Jeesus antaa anteeksi mulle nämäkin synnit. Ja sitten minä pienessä päässäni ymmärsin, että ei, mutta Jeesushan voi kaikki antaa nämä yhdellä kertaa anteeksi. Että mun tarvitse, aina kun niitä pikkuasioita tuli mun mieleen, että Jeesus voi antaa nämä kaikki yhtä aikaa anteeksi. Ja niin sitten me äiti rukoili, minä en muista kuinka se tapahtui, mutta äiti joka tapauksessa rukoili minun puolesta, että minä saan minun synnit anteeksi ja Jeesus tulee mun sydämeen asumaan. Sitä minä halusin, että Jeesus tulee asumaan minun sydämeen, koska minä en ollut silloin vielä Jeesuksen lapsi, vaikka mä ymmärsin nämä asiat. Ja minä sain rauhan sydämeen. Mutta sitten mulle tuli sellaisia asioita, mitä mun piti niin kuin laittaa tavallaan pois. Mua painoi jotkut asiat. Sellainenkin asia, kun mä olin koulussa luntannut, kattonut mun kaveripaperista, että minäkin saisin hyvän numeron ja paremmat arvosanat, kun varmasti tuo Marjalla on varmasti oikein, mitä hän on siihen laittanut. Mä en muista, mitä se oli, mutta jotain mä luntasin hänen paperistaan. Ja se tuli minulle synniksi. Minä ymmärsin, että mä oon varastanut nyt. Mä oon ottanut jotakin toiselta, mitä mä en niin kuin itse tiennyt. Ja mä sitten kerroin tästäkin äitille, että kuule, näin mä oon äiti tehnyt, mutta mitenkä mä voin niin kuin tunnustaa tämä opettajalle. Ja mä en sitten osannut varmaan itse muotoilla sitä kirjettä niin äiti sitten kirjoitti. Ja yksinkertaisesti pyydettiin, että Aira haluaa tunnustaa tämän, mitä hän on tehnyt, ja hän haluaa, että saa tämän tästä asiasta vapauden, ja haluaa pyytää anteeksi opettajalta. Ja siitäkin minä sain vapauden. Sitten oli muitakin asioita, joita mun piti tunnustaa. Ja niin minä sain kirjaimellisesti kokea, että minullekin tapahtui laupeus Jeesuksen puolelta. Hän antoi kaikki minun synnit anteeksi. Pilkattiinko sinua koulussa uskosi takia?
ihmiset olivat tavallaan niin kuin jumalisia ja kunnioitettiin näitä asioita. Ja uskottiin ehkä kuitenkin Jumalaan ja Jeesukseenkin, vaikka ei henkilökohtaisesti tunnettu Jeesusta. Mutta se ilmapiiri oli kuitenkin sellainen erilainen, jotenkin jumalinen. Mutta sitten mä muistan, kun meidän opettaja sitten hän kertoi eri uskonnoista ja lahkoista. Ja sitten hän tuli jotenkin siihen, mikä kosketti minua. Se, kun opettaja puhui jotain näistä, että ne on sellaisia nämä lahkolaiset. Ja minä itseni tunnistin siihen, että minäkin olen tuommoinen lahkolainen. Jotenkin halveksittu. Ja mulla tuli paha mieli siitä. Että sen mä koin niin kuin semmoisessa pikkuseksi pilkaksi. Mä en tiedä, jos opettaja tarkoitti sillä mitään, mutta minun se sattui kovasti. Menit sitten 15-vuotiaana kasteelle Jyväskylässä. Kaikki vapaakirkkoisten lapset, me oltiin niin kuin semmoisia ulkojäseniä niin kauan, kunnes oltiin tultu uskoon. Ja minullekin tuli sitten kirje ja kutsu sinne vapaakirkon rippileirille. Se oli muistaakseni 2 viikkoa, se oli tämä rippikoululeiri. Ja minäkin menin sitten sinne ja se oli, teltassa asuttiin ja se oli oikein kiva aika, semmoista niin kuin leiriä ja semmoista vapaata. Mutta se oli myöskin raamatuopetusta. Ja sitten meillä oli semmoinen, minun rippipappi oli siellä niin kuin Erkki Verkkonen, tunnettu vapaakirkossa. Niin hän sitten puhutteli meitä jokaista rippilasta niin kuin erikseen, että meillä oli niin kuin kahdenkeskinen keskustelu. Ja hän tuli sitten, kun hän sai ymmärtää, että minä olen jo uskossa, uskon Jeesukseen ja olen antanut elämäni Jeesukselle, niin hän kysyi, että Aira, että haluaisitko sinä mennä kasteelle? Minulla tämä kasteasia ei koskaan ollut niin kuin sellainen mitenkään. Se ei ollut koskaan tullut minulle sillä tavalla, että minun pitää mennä kasteelle. Mutta kun mä tiesin, että Raamattu sanoi, että joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Niin mä ajattelin, että no nythän minun on hyvä mennä täällä kasteelle. Ja sitten siellä mut kastettiin siellä rippileirillä. Se oli järven rannalla tämä leiri ja siinä järvessä mut kastettiin. Ihan upotuskasteelle. Raamatussa apostolien teossa luvussa 2 sanotaan tällaiset sanat. Tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi. Niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Oletko sinä saanut tämän Pyhän Hengen lahjan? Olin jo Australiassa silloin, muuttanut vanhempieni mukana Australiaan 19-vuotiaana. Mutta tämä Pyhän Hengen kaste tai täyteys, se tapahtui sitten, mä olin ehkä vähän yli 20-vuotias. Se oli sillä tavalla, että meillä Brisbanessa oli nuorisopastori ja hän keräsi meidät aina niin kuin kotiinsa rukoilemaan. Kun hänellä oli pikkulapsia niin, ja hänen vaimo oli illalla työssä, niin sitten lasten piti nukkua ja hänen piti olla tavallaan kotona. Ja me nuoret sitten kokoonnuttiin, että hänen kotiinsa. Ja siellä me rukoiltiin ja saatiin kokea niin kuin Jumalan hengen voimaa, mutta en mä niin kuin siellä tavallaan täyttynyt. Mä täytyin sitten kotona, kun mä menin kotiin. Mä menin siihen omaan sänkyyn ja mulla oli semmoinen oikein valtava semmoinen iloinen ja vapautunut olo. Ja mä tunsin, että mä saan täyttyä niin kuin Pyhällä Hengellä. Mä puhuin uusilla kielillä, sellaista kieltä, mitä mä en osannut. En minä vieläkään tiedä, enkä muista, mitä kieltä se on. Tänä päivänä minä saatan puhua monia eri kielillä. Mutta silloin se oli sitä yhtä kieltä. Mutta mä olisin voinut sitä puhua silloin illasta aamuun asti. Se oli niin valtava kokemus. Mä tunsin, että niin kuin voimaa tuli minun sellaista, mikä ei tule mistään inhimillisestä minusta, vaan se tulee jostakin. Se on se Pyhä Henki, Jumalan Henki, joka täytti minut. Ja siinä mä sain ne kielet niin kuin merkiksi. Olit 19-vuotias, kun muutitte perheen Australiaan. Ja siellä sitten Australiassa tapasit Jaakon. Jaakko, missä olet syntynyt? Minä olen syntynyt Yli-Iissä Pohjois-Pohjanmaalla vuonna 1951. Kuinka monta sisarusta sinulla on? Minulla on 2 sisarta ja 2 veljeä. Kertoisitko vähän perheoloistasi? Minun perheeni oli maanviljelijä perhe. Meillä oli pieni maatila, jossa oli muutama lehmä, muutama vasikka ja lampaat ja kaikkea tätä mahdollista, mitä nyt pientä karjaa oli. Ja myös siinä, kun mä olin ihan pieni, niin minun vanhempani erosivat. Ja vuonna 1972 muutit sitten Australiaan. Mikä sai sinut muuttamaan sinne? No se oli, minun perhetilanne oli semmoinen ja se elämäntilanne, että
Meidän perheestä oli veli ja sisko jo muuttanut Australiaan. Ja maatila, mikä meillä oli, niin sehän oli avioeroyhteydessä isällä ja äitillä, mutta maatila kahtia, niin mä siinä vaikka miten laskin, niin mä totesin, että tästä maatilasta ei tule elatusta saamaan. Eli se oli niin kuin suljettu pois, että olisin jatkanut siinä ja tästä saanut toimeentulon, niin tuli avoimeksi sitten, että mitä alan tekemään. Ja Australian valtio siihen aikaan maksoi, jotka siinä meni siirtolaiseksi, niin matkan, että sen sai ihan täysin ilmatteeksi. Mutta siinä oli 2 vuoden sitoumus, että olla siellä ja tehdä töitä. Rispanen kaupunki, johon minä muutin asumaan, niin se on tämmöinen Tukholman kokoinen kaupunki, suurin piirtein 1,5 miljoonaa asukasta, kun laskee sen ympäristön mukaan. Minä asuin veljeni perheen luona monta kuukautta silloin ensi alkuun, että siinä mielessä minulla on ollut loistava lähtö siirtolaisuuteen, että ei koskaan ollut semmoista yksinäisyyttä ja yksin joutuu kamppailemaan. Siinä sitten veljen tuttavien kautta sai ystäviä ja pääsi niin kuin sisään tätä kauttakin tähän australialaiseen elämänmuotoon. Sitten sinä tulit siellä uskoon. Minä olin joulukuussa 72 muuttanut Australiaan ja tämän ratkaisun minä tein elosyyskuun vaihteessa 1973 Brisbanen kaupungissa Queenslandin osavaltiossa Australiassa. Miten se tapahtui? No kyllähän siinä on oma kodinkin henkinen, hengellinen perintö, että isäni oli aktiivi lestatiolainen, vanhoillislestatiolainen ja äitini oli aktiivinen, voi sanoa, niin kuin kirkon tai luterilaisen suunnan edustaja. Aina kun radiosta tuli aamu- ja iltahartaus, niin äiti kyllä kuunteli ne, ja silloin kun minä olin siinä, niin minä kuuntelin kanssa. Ja sunnuntaisin sitten Radio Jumalan palvelus kuunneltiin, enkä minä saanut mennä koskaan leikkimään toisten kylän lasten kanssa silloin. Että se oli semmoinen tiukka traditio meillä, että kuunneltiin sitä, että minä siinä pirtin penkin päässä istuin ja monesti katselin uloskin, että olisi mukavampi olla tuolla kuin tässä. Mutta niin, tämä oli se tausta ja myöskin sen, että mä oon aina tiennyt lapsesta asti, että on Jumala olemassa. Ja sitten kun veljeni oli uskovainen ja kuului helluntain seurakuntaan, tosin australialaiseen, ja minä kävin heidän mukanaan, perheen mukana, niin aina näissä muutaman kerran aina silloin tällöin näissä australialaisissa Jumalan palveluksessa, vaikka enhän mä kieltä silloin paljon ymmärtänyt, mutta kuitenkin katson sitä touhua, että minkälaista se on. Myöskin tätä kautta olin sitten tutustunut suomalaisiin helluntaiseurakunnan jäseniin uskoviin ja mulla oli sitten kontaktia tännekin ja mun työkaveri oli suomalainen helluntaiseurakunnan jäsen. Minä totesin sen omalla kohdallani, että nyt Jumala kutsuu minua pelastukseen ja kutsuu luokseen, vaikka en ymmärtänyt, että mitä tässä pitää niin kuin elämää muuttaa tai tällainen. Mutta kuitenkin muistin senkin, kun isä oli mulle jo 15-vuotiaasta alkanut puhumaan, että minunko pitäisi antaa parannus tehdä ja antaa elämä Jumalalle. Niin näissä vaiheissa niin kuitenkin se erilaisuus, mikä helluntai seurakunta. Siinä oli sekin tapa, että aina sai nostaa käden ylös merkiksi siinä puhujalle, että kuka haluaa tämän ratkaisun tehdä. Ja minä tein sen ja minä menin sinne eteen ja sen seurakunnan vanhemmiston veli tuli minun juttu sille ja kysyi, että mitä minun asia koskee. Ja minä sitten kerroin. Hän sitten alkaa rukoilemaan minun puolesta ja muistan senkin, että hän sitten kiitti siitä, että Jumala on minua muistanut ja puhunut minulle ja myöskin sitten toivotti tervetulleeksi työyhteyteen. Kuinka pystyt olemaan varma, että olit Jeesuksen oma, että olit uskossa? Tilaisuuden loputtua siinä oli kahvitarjoilu ja sen jälkeen minä menin kotiani ja siellä aloin nukkumaan ja sitten mä yöllä herään siihen kummalliseen, jota en ollut koskaan aikaisemmin kokenut. Kun minä ihan niin kuin ihminen yöllä herää unesta, niin minä hämmästyn sitä, että kun minun tältä sisimmästäni kuuluu semmoinen ääni kuin, että kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Minä sitä kuuntelin. Se oli ihan siis niin konkreettinen asia kuin minä olen tässä nyt. Minä sitten olin vähän ymmälläni siinä ja sitten muistan sen, että kun siinä ei sen kummempaa ollut, niin mä sitten jatkoin unia ja olin hämmästynyt.
hämmästynyt tästä tilanteesta. Kunnes sitten myöhemmin löysin tämän sanan kohdan. Te ette ole saaneet orjuuden henkeä elääksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme Appa Isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Koin tämän kokemuksen, mikä oli tässä Raamatun kohdassa silloin sen jälkeisenä yönä. No muuttuiko elämäsi, kun tulit uskoon? No minä en mitenkään huonoa enkä rajua elämää koskaan viettänyt, että se on ollut sellaista aika lailla sanotaanko maalaisristillistä elämää, mitä voi kuvitella tuossa miljössä, missä on kasvanut. Tällainen kirkkoaktiivisuus kyllä alkoi nousemaan, sanotaanko paljon enemmän, mitä normaali ihminen käy kirkossa. Sinä todella rupesit yhteistyöhön tämän vanhimmistoveljen kanssa, joka puolestasi rukoili. Se oli kyllä aika jännä, että se oli kyllä niin enteellinen tämä, mitä hän silloin rukoili, että niin meistä tuli todella hyvät ystävät ja työtoverit, ja hän opasti minua tällä hengellisen elämän alkutaipaleilla hyvin, hyvin kädestä pitäen, voi sanoa, että olin kuin oppipoika. Että me yhdessä rukoiltiin paljon hänen kotonaan, ja hän oli tämmöinen voimakas rukouksen ihminen, ja on ihan saanut selvästi semmoisen armoituksen rukoilla toisten puolesta ja asioiden puolesta ja tällä lailla. Että, ja sitten myöskin niin siellä oli suuri määrä suomalaisia alkoholisteja, jotka edelleen täällä Brisbanenkin kaupungin puistoissa, niin me siellä lauantaisin ja sunnuntaisinkin kävelimme ja etsimme näitä ihmisiä. Tai me todistimme heille Kristuksesta ja myöskin toivotimme tervetulleeksi meidän seurakuntamme tilaisuuksiin. Menit sitten kasteelle pian uskontulosi jälkeen. No tämä kastekäytäntöhän oli minulle kans uusi kysymys, koska minä olin tottunut vähän tällaiseen lapsikastekäytäntöön, mikä on protestanttisista kirkossa yleensä ja luterilaisessa kirkossa. Ja jonkun verran minä tämän asian kanssa kyllä siinä omaa painiani kävin, mutta niin mä kyllä totesin sen sitten, että ei se mitenkään Jumalan tahdon vastastakaan ole, jos minä kasteella käyn, että mitään semmoisia näkyy, ja minä en tämä asian tiimolta sanoa, että jos ajatellaan sillä, että minä niin kuin aina vaan tämmöisen näkyjen ja ilmestysten kanssa meni, että niin minä vaan totesin, että se kuuluu näin tehdä, ja minä sitten kävin kasteella ja liityin Brisbanen helluntaiseurakuntaan asti jäsenenä. Sinä tulit uskoon 22-vuotiaana, vuosi sen jälkeen sitten täytyit pyhällä hengellä. No tämä kielillä puhuminen, tänä päivänähän tämä asia on enämpi jo tunnetumpi, mutta siihen aikaan se oli vielä, melkein voi sanoa, että helluntaiherätyksen ja Suomessa vapaiden seurakuntien aika lailla yksin oikeus, mutta niin minä opin, että näissä rukouskokouksissa niin joku saattaa puhua sellaista kieltä, jota minä en ymmärrä. Ja sitten myöskin apostolien teossa näin tämän helluntai-kokemuksen, mikä oli silloin tapahtuja, ja myöskin se, että se helluntai voidaan kokea tänäkin päivänä. Se oli mulle uutta. Ja minä aloin itsekin pikkuhiljaa siinä janoamaan, ja myöskin tämä vanhemmistoveli kanssa rukoilemmin puolesta, että mä täyttäisin pyhällä hengellä ja puhuisin kielillä. Ja sitten niin, silloin järjestettiin konferenssi Canberrassa. Tämä Australian suomalainen helluntai-herätysjärjestö aina kerran vuodessa. Ja niitä oli siihen aikaan semmoinen 750-800, jotka osallistui tähän. Siellä oli sitten järjestetty semmoinen erillinen paikka, jossa ihmiset sai mennä joko keskustelemaan tai sitten rukoilemaan. Ja sitten niin ne oltiin rukouksessa, ja siinä vieressä sitten, niin minä en muista, että hänen puolestaan kukaan olisi edes rukoillutkaan, niin tämä yksi sisar täyttyi hyvin voimallisesti pyhällä hengellä ja alkoi puhumaan uusin kieli. Ja Keijo, sitten tämä oli Keijo nimeltään tämä vanhemmistoveli, niin sanoi, että älä anna sen häiritä, vaan että keskity sinä nyt Kristukseen ja ristiin. Minä aloin siinä tuntemaan, että mulla niin kuin täältä jostain sisältä lähtee semmoinen outo sana, ja sitten
toinen tulee ja silloin se on täällä, anna sen häiritä yhtään, kun mä aloin itsekin epäilin tätä, että tämä on vähän kuin maamoottorin lähteminen käyntiin. Niin jos joku semmoisen vielä muistaa näitä vanhoja maatalouskoneita, niin sanotaan, että anna sen häiritä yhtään mitään, vaan puhu sitä kieltä, vaikka se olisi yksi sana tai muutama sana vaan, niin puhu sitä. Ja se mulla sitten alkoi tämmöinen kokemus oli minulla, että se sisar siinä vieressä niin ihan hyvin rajulla tavalla koki sen ja minä taas tällä lailla voi sanoa hyvin verkkaisesti. Mutta niin se oli minun pyhän hengellä täyttymiskokemus sillä lailla, että sain kielet. Oletko varma, että pääset taivaaseen? Kyllä minä olen varma. Mitä ensinnäkin mulla oli hyvin tämmöinen voimakas hengellinen kokemus tämä minun uskoon tuloni. Että mulla oli siinä konkreettisia kokemuksia, että se ei ollut mitään luulotauvissa tai vastaavassa sielullisessa sekopäisyydessä tehty ratkaisu. Ja myös Jumalan sanan perusteella mä tiedän. Hän, joka ei säästänyt omaa poikansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme, kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkia muutakin hänen kanssaan. Jae 34. Kuka voi tuomita kadotukseen? Kristus Jeesus on kuollut, onpa hänet vielä herätettykin, ja hän on Jumalan oikealla puolella ja rukoilee meidän puolestamme. Että tämä on yksi Raamatun sanan koodista, jotka tukee tätä. Että minulla on ihan täysi lepo ja rauha tässä asiassa, että silloin kun ummistan silmäni viimeisen kerran, niin minä menen Kristuksen luo. Menit Jaakko sitten Airan kanssa naimisiin vuonna 1976 Australiassa ja sitten muutitte 1979 Tukholmaan. Mikä sai teidät muuttamaan Ruotsiin? No tämä oli oikeastaan tarkoitus ottaa lomaa. Nimittäin meillä oli, kun me 76 mentiin naimisiin, niin aika pian muutama kuukausi häiden jälkeen niin Airassa todettiin syöpä. Ja hänet leikattiin ja sitten se alkoi uudestaan kasvamaan tämä syöpä kasvi. Ja sitten annettiin solumyrkkyä ja se soluhoito puri. Mutta siinä oli kahden vuoden aika semmoinen, että niin se saattaa alkaa kasvamaan uudestaan. Eli tämä oli kyllä meille semmoinen niin suuri henkinen, fyysinen pressipiina kuin ikinä olla voi. Ja Aira alkoi odottamaan meidän vanhinta poikaa Erkkiä ja sitten siinä odotusvaiheen aikana tuli vielä toinen asia, että Aira sai erittäin pahoja sappikivikohtauksia. Eli se oli sitten vaan se jatku, niin kuin tämmöinen kauhean jännitys ja piina ja kaiken tavoin tämmöinen hyvin sanotaan henkisiä voimavaroja kysyvä tilanne, niin me oltiin ihan loppuja silloin kumpikin. Ja myöskin, että Airalla oli tällainen vaalea ihminen, kun on, niin hän kärsi kuumuudesta, kun lääkäri tuli Airalle suositellut viileämpää paikkaa. Ja sitä vaan suunniteltiin, että 2 vuotta ollaan täällä vähän jähtymässä. Siinä kanssa, kun me oltiin näitä lähtöajatuksia tehty, niin me olimme nauhakelien vaihdossa Joonas ja Hilkka Kelottijärven kanssa Suomen Lapista. Ja he on kanssa Jumalan valtakunnan työntekijöitä, molemmat olleet jo kauan ja siihenkin aikaan olleet jo kauan kentällä. Ja Joonalla on tällainen, Raamatussa mainitaan myöskin profeetian lahja. Ja siinä kun ne Hilkka ja Joonas meille kasetilla puhuu, niin Joonan kautta tulee meille sanoma, jossa sitten kuuluu, joka sisältö oli pääpiirteissään se, että minä lähetän teidät toiseen maahan, joka on niin kuin meren tai merten takana. Ja he ei millään tavalla tiennyt meidän aikeistamme muuttaa siinä vaiheessa tänne Ruotsiin. Ja se niin kuin vahvisti myöskin, että niin Jumala kuitenkin ohjaa tätäkin askelta, vaikka ei meillä sen kummempia laajempia suunnitelmia tosiaan niin kuin ollut tänne pitemmäksi aikaa muuttaa, vaan että ollaan se 2 vuotta ainakin. Teillä on 2 poikaa, yksi on syntynyt Australiassa ja yksi täällä Ruotsissa. Minkä ikäisiä ovat tänä päivänä? 28 vuotta ja 24. Aira, pelottaako sinua tulevaisuus?
No, minua ei pelota yhtään tulevaisuus. Koska minun tulevaisuus ja minun elämä on Jumalan kädessä. Koska mä oon antanut minun elämäni jo pikkutyttönä Jeesukselle. Ja minä joka aamu pyydän, että johdatan minua. Ja minä uskon niin Jumalan sanaa, kun se sanoo, että minä johdatan niitä, jotka rukoilen kulkevat. On paljon pelottavia asioita täällä maailmassa, mitä voisi pelätä. Hyvin paljon. Mutta minä en pelkää, koska minä uskon, että Jeesus minua johdattaa ja hän on minun kanssaan. Kanssani jokaisessa hetkessä. Koska ei minun elämä ole helppoa ollut. Jos mä olisin tiennyt kaikki, mitä minun elämässäni tapahtuu, olisin minä varmasti peljännyt. Mutta kiitos Jumalalle, että me emme tiedä tulevia päiviä. Me voimme vaan jokaisena päivänä luottaa, että hän auttaa. Herra, voisitko sinä siunata niitä henkilöitä, jotka tulevat katsomaan tätä tässä lopuksi? Pyhä taivaallinen Isä, kiitos, että saan siunata näitä ihmisiä. Ja saan pyytää, että Jeesus, sinä kutsut näitä ihmisiä pelastukseen ja he saavat ottaa vastaan sinut omana pelastajana ja omana vapahtajana. Kiitos, että jäät siunaamaan niitä, jotka kuulevat ja näkevät, mitä me olemme halunneet sinusta julistaa. Jeesuksen nimessä. Amen. Jeesuksesta laulan, ei ketään hellempää. Hän armon purin kautta mun luonaan pidättää. Hän eksymästä estää uskollisuudellaan, niin enkö häntä kiittäis. Siis nyt ja ainia. Mä Jeesuksesta laulan nyt kotimatkalla. Laulan parempi.